No niin, tervetuloa Mokamassika 61 pelivideoiden pariin. Ja tänään on siis 14. päivä 2. kello 23.00. Piti kuvata aikaisemmin, mutta kun tuli kaikkia ongelmia, mulla katselin tuossa muita videoita tässä kuulokkeilla ja semmosia teknisiä videoita tuossa kuulokkeessa päässä. Mulla on ruoka valmistunut makaronit. Oho! Pallo pohjaa makaronit kattilasta. Ihmettelen, mikä täällä oikein haisee. Niin hyvä, ettei tapahtunut mitään katastrofia enempää, mutta mitä kärry oli kyllä kova, niin tuli kaikenlaisia semmosia. Piti vähän tuulettaa välillä. Niin. Mutta nyt päästiin, nyt on raittiimpi ilma taas täällä ja raittiille miehelle raitis ilma. Niin varmiin 17 peli olisi nyt vuorossa Loes Hill Contru 3. Vuorossa. Loes Hill Contru 3 olisi vuorossa 14.2. Ja eikö haluta heti pelaa, ettei tässä on koko päivä pitäisi. Alkukuvan kattelemiseen tunti 20 minuutin video ja semmonen, jos tavoitteena on nyt tämmönen pitkä Windows 10 kautta oleva video ja tässä näin ja joo. En muista mikään. Ei hukku. Vaikka on nukkunutkin hyvin, mut silti mikähän siinä on, kun alkaa väsyttää aina, kun alkaa pelaa tai menee ulos traktorilla ja kesällä, niin silloin alkaa nukuttaa. Loe 17, siis mä oon varmin semmoinen, että 17 Loe Hill Contrun kolmas osa ja mitään pelistä muista, mapista muista, ei ole minkäänlaista muista vai minkäänlaista. Kaksi videoa olen tehnyt, en muista edes koska tein tästä video, vähän humisee toi ääni tuossa. Mutta kyllä se ei anneta se häiritä. Tiedä kuinka kovaa tää kaiutin nyt on. Loading, loading, siellä lukee. Loading, loading. Joo, kaskat yhdessä yhtään. Tää on kumma juttu. Niin tota noin, niin mä teen tässä nyt tällä jaksolla näissä päivittäin kaksi videoa päivässä vähintään. Kaksi videoa on se tavoite ja nyt en ole saanut aikaiseksi enempää kuin sen kaksi videoa. Että katsotaan, nyt voi olla niitä lyhyt videoita, ettei sitten useammin kuin kaksi. Mutta semmoinen tavoite, että kaksi vähintään ja kaikki ylimenevät videot, siis se kolmas video sitten jää sitten ne seuraavalla jaksolle. Mutta sehän on vaihtuvuutta kuitenkin, että jos sanotaan 2/3 osaa tekisi, niin ja seuraavalla jaksolla joka tapauksessa täytyisi laittaa sitten ainakin kolmasosa lisää, että taas tulisi kaksi. Että vaihtuvuutta tulee kumminkin ja tässä ja näitä pitempiä videoita ja mulla yhtään valmiina en syöksi, niin tässä on kello 23.02, tunnin päästä periaatteessa pitäisi julkaista jo video, mulla ei yhtään video valmiina ja mä en nyt tiedä sitten, että laitanko mä videon julkaisuun vai teinkö mä sen kolmannen videon. Ja voi olla, että tein toisen videon, että toisena vähän lyhyemmän videon nyt, kun vähän suunnitelmien muutan tästä. Tein jonkun lyhyt videon siihen toiseksi, kun keski on meni nyt vähän kauan aikaa. Oli se on ollut, kun mä aloitin, että tuli tietokone, että oliko se 15 aikaa. 8 tuntia mennyt tässä ja muuhun. Niin, semmoista se on aina välillä. Mutta otetaan tästä Loesi Contrusta nyt tämä mappi. Täältä pitää löytää se Loesi Contru. Tossa on semmonen mappi. 29. elokuuta olen pelannut edellisen kerran tämän Loes Hill Contru, mutta tässä lukee Los Hugeland. 2 tuntia 15, 12 000 ja versio 4. No, pannaan se siitä. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Ja kai se lähti. Ainakaan liikut tuonne päin.
Menee. No tuleehan se sitten. Täällä ei ole muuten paljon näitä tavaroita. Loisikalla. Otetaanko me tommonen oven aukaisu tohon, jos on joku... Mapissa jotain semmosia ongelmia. Mä en yhtään tiedä. Mun pitää varmaan ottaa tänne jotain laitteita lisää. Lisää. Autokärry, pannaan nyt semmonen, mä en tiedä yhtään. Mä vaan vedän jotain. Mä vedän tästä ihan vaan arviosta nyt jotain tavaraa tänne. Mä en jaksa ajatella nyt, mitä mä tarvisin tää pelissä, mutta otetaan nyt tähän jotain. Sitten on eläinpikkukäyntiä. Joo, pannaan nyt. Tarviinko mä noin, että mä en koskaan nyt käyttänyt vielä. Joku. Se on kuin... Tässä on vähän vaikea tietää nyt. Mä näen nyt vaikka tommonen tosta. En mä tiedä, onko ne sellaisia, että mä tarvin niitä, mutta... Se olisi kuitenkin hyvä olla jotain niinku tässä... Joo, vähän olisi tuonne. Pannetaan vähän tuosta noita kuorma-autoja nyt on näitä. Varmaan noit niin paljon ajaa kuin noin kuorma-autoa mitään. Kasen vaalainkoneita. Pannaan nyt tehdään paljon vaalia, jos mä näitä tähän laittelen. En mä tiedä, käytänkö mä niitä, mutta pannaan nyt kuitenkin. Kuahkeen vaikka toi tosta paala dominatorinkin toinen puimurit puuttuu. Aika paha. Nois mä en varmaan tuu ostamaan. No niin, pannaan tää nyt väsen, mutta kauheesti tässä ei jaksa nyt. Deltsy vaaren. Toinen puimurikin on pois, aika paha. Tämä niin kuin sanottu menee vähän nyt arviosta, kun mä en millään nyt jaksa vendejä. Tämä on vähän sinne jotain. Vendin puimurikin tosta. Viiatin raktori vaikka siitä. Kyllä, ei olisi hyvä laitella, mutta kun ei nyt oikein mikä se toi puimuri on? Meni niin paljon aikaa nyt painella siinä, täytyy kuitenkaan vitsi. Saa sitten laitella lisää taas joku toinen kerta, niin. Näitä on niin paljon, että... Nyt joutuu kyllä vetämään tänne, vetää tosta. Oho, lähti vähän. Tuolla on massikaraktoreita jotain. Pistää lisää vielä massikaa, mutta tuossa on niin pikkumassikoita. Mä näen tonne noinkin. New Hollandin puimuri tuolta. Vähän niinku joudutaan vetämään vähän tälleen niinku nopeutetusti, koska aika on rajallista.
Niin, se on aika on rajallista. Muutenhan näitä voisi tehdä, mutta... Niin, tuossa on... Mulle sanoi, että Rotsesmatsin näitä puimureita ei ole kuulemma ollut aikaisemmin, kun varmin sanoi, että 19 vasta, mutta ei pidä paikkaansa. Esimerkiksi tämähän on vakio puimurina toi Rosemassi tuossa tässä Goldissa, niin... On, mutta hän ei tietysti FS17 koodia, varmaan se on, siis tässä 17 on ollut Platinumissa, mutta en tiedä, olikohan se koodissa jo, varmaan 15 koodissa. En nyt ihan tarkkaan muista, mutta voi olla. En mä sano, että sitä, ettei sanota, että massikka sano. Niinpä. Tässä on ne koukkuautoja, mä en kyllä koskaan käytä niitä, mutta otetaan nyt sinne valikoimaan. Joo. Ursuksia. Menee tässäkin tuntuu menee, vaikka mä en näin paljon nopeuttanut tätä hommaa, niin tämä tulee tommonen puimuri. Vilkeri joku tommonen hassun näköinen korjaus, joka tekee hyvä tuo mitään. Joo, tuossa on tommonen siirtohaarukka. No joo, eiköhän ole riitä. Otetaan, en mä jaksa ihan oikeesti nyt kaikkia ottaa, kun siinä menisi todella aikaa. Mä voin laittaa silleen, että valitse kaikki, koska siellä on niitä semmosia bugisia modeja, jotka sitten rikkoo koko peli. Niin, mä en nyt viitsi laittaa. Mä voisin ottaa nekin joskus pois sieltä, mutta ei oo tullut otettua. Oh, yeah. 2-3-11. Tää loppuu mulla nyt 0-0-0-0-0-7 on niinku tunti 10 minuuttia. Se on se 70 minuuttia tässä minimi tässä videossa. Siis varmaan se on 17 videossa. Tää tulee Giantsilta muistaakseni. Joo. Tämmöisen vähän kallukkaan, että varmaan se on 17 peliä. Koskaan me päästään tähän peliin. Mitä nyt meni joku aika? 13 minuuttia. No. Mites täällä näyttää? No niin, eihän me tätä hiirellä käytä, ei tämä mikään Minecraft jo. No niin, lähdetään sitten talssimaan täältä. Kotitalo. Tässä on meidän kotitönö. Tämmönen hieno talo, missä asutaan. Siellä on joku taloudenhoitaja tarras tehnyt pyykipessy. Mä epäilen, että täällä on joku naisihminen, kun täällä on tämmösiä minihousuja ja... Oho, täällä on tankka. Mikäs tämä on? On koira. Vahtikoira. Tää on hyvä panna muovinen vahtikoira pihalle ja sitten kun kattoo kaukaa, ei siellä on kauhea susi. Ja näyttää muovikoiraa, kun ei liikukaan. No niin, missähän meillä on koneet? Toi naapurin pelto, tuolla onko toi heinäpelto, pitääkö tommosekin myydä, eikö? On se heinäpelto myytävänä tässä. Tästä ostaa heinäpellon, arvakkaapa te maksaa tämä heinäpelto. Kattakaa mikä hinta heinäpello on. 350 000 sitä heinäpellosta. Pitäkää heinäpeltonne. Ei itse sentään, mistä mä pääsin, missä tässä on joku tie. Pääsinkö mä tonne? Kukkuaika ja kautta oli ilmoinen. Tässä on joku piha.
Hei, tuolla asuu joku naapuri. Mennään kattoo naapuria. Täältä on taloja. Kukkuu, kuka täällä asuu? Aha, tässä asuu joku tönö, ei päästä sisään. Mitäs siinä lukee? Älkää soittako tuohon numeroon, tai sitten se on pelintekijän puhelinnumero. Doi doi, tuolla on korkea nosturi. Lähettiin kylälle kävelemään, vähän kattelee kylän maisemia. Mikä tämä? Onko tää joku rakennustyömaakin täällä tämmönen? Tänne ei kyllä pääse. Täällä on tämmönen rakennushanke. Ooo, mikä korkee nosturi. Ihmettei tuo kaaru. Se on pultattu maahan kiinni, vai mikä noi? Luuleeks, että toi oikees elämässä? Siis toi nosturirauta on tuolla. Ja tossa on mukaan vastapaino. Eihän tää pysyis pystys oikees elämässä. Tässä on tässä jotain olevina jotain. Noilla tiilillä se pysyis. Tai ei naurettava, ei varmaan pysyis oikeesti. Romahtais. Pääsiks tänne sisäänkin? Päivää. Karhu ja karkuu. Mitäs täällä on? Täällä on toinen koppero. Jassu. Tää oli hauska paikka. Kohta lähdetään hommiin. Mennäänkö katsoa vähän lisää vielä. Mitä kylällä näkyy? Mennään juoksujalkaa. Mitä täällä löytyy? Täällä on kuin kylä. Oh, täällä. Toi on varmaan koriste. Ei toi varmaan oikeesti tossa. Tai oikeestihan se siinä on, mutta tuolla on jotain. Mitä täällä on? Appelsiinia, mulle nam nam. Onkohan jo mätäntynyt, kun on ties kuinka kauan siin. Tää tattaraa, lähetään kylälle kävelee. Tää on joku kaupunki. Brauwe, mikäs täällä on? Michelner, mikä liian olusfirma? Ne pääse. Niin se, että jos täällä otetaan ruutuja, mihinkä pitää laittaa tavaraa tässä aikaa. Tässä on joku vilja. Säiviä. Oho, tonne voi kippaa jotain. Mitä tonne kipataan? Se on kyllä kippauspaikka. Me mennään tää pusikon läpi. Olette joku takapihalla. Yhtään ihmiseloa ei täällä ole. Uusikoitte läpi vaan. Täällä on kai porukkaa ollut. Takapihat on kivoja. Täälläkin on joku pyykkiä. Täälläkin on pyykkipäivät. Järkytys, joku tyyppi seisos tossa. Sieltä ei istu ketään. Täällä joka paikassa. Täällä on paljon näitä kurkkua ja täällä on joku. Mikä tämä on? Saksen. En tiedä. Maitotolkkia, tonkia, maitotonkia. Peltoa. Kenen pelto? Missä meidän kotikaa? Hei, tuolla päin on 14 pelto. Mennään sinne, siellä on meitin. Ei mitään ihmettä, me omistetaan toi 13 pelto vai? Jossain tossa suunnassa, mitä ihmettä? Siis täällä suunnassa on meillä jotain peltoa. Onko se tää pelto tässä meitin? Tähän on aurinkon kukkapelto. Tää vaikuttaa meitin pellolta. Tää 13.30 on meitin pelto. Aurinkon kukkaa tässä kasvaa. Okei, hyvä tietää. Tulihan tääkin tutkittua. Katsotaas vähän kartasta. Mitä? Oi, meillä on noin paljon peltoja. Paljon meillä oikein on? Me ei tiedetä näistä omia peltojamme. Mennään tuohon reunaan. Tuo on meidän auto! Siis meillä on 9.11. 9 pelto. 11.14. Meillä on 12 tonne rahaa. 14.
30, 31, 50, 58, mä en ymmärrä. Katsotaas täältä, 27, ne on varmaan heinäpeltoja, noi peltot on meitin. Toi on ihan sikakallis ja toikin on heinäpelto, 34. Mitä? Ei näissä ole kasvaa mitään, ei kun kasvaa niistä, tossa on vehnää. Tuolla on maissia, tuolla on ohraa, tuolla on jotain toimintaa. Mitäs nää on sitten väritön? Ei nää. Ei se jatkuu vielä tonne. Mitäs nyt tulee? Tuolla on vihreänä vielä. Toi on ainoa puitava pelto meidän pelloista. Noi on vielä raakoja. Tuolla ei ole mitään, että pitäisi kylvää. Okei, antaa olla vaikka tuo tuossa. Meillä on tuolla, tuolla varmaan työt. Savetaan nämä. Okei. No niin, pois se siitä. Ja pois tuo tuosta. Ja sitten toi voi vikkukartta olla B-stä. Pannaan, katsotaan vähän näitä meidän tavaroita. Meillä on 3 raktoria. Sitten meillä on 2 puimuria, peräkärryä, 2 äkeitä, kyntää, kylvökonetta ja tommoset. Okei. No joo, selvä homma. Eläimiä meillä varmaan ei oo. Katsotaan nyt kuitenkin vielä, että onko me missään tota eläimiä. Ei oo yhtään eläimiä. Hyvä, mitä te hoitaa? Paljon velkaa. Oh. Joo, semmostahan se on. Jos me päästään tänne pelloon. Täällä meillä on työmaat menossa. Tää on jäänyt tänne. Pitäisköhän meidän oikeesti tota... Saakaa tää suuntaa. Täällä on muuten nokkaa, täällä on... Onks toi täynnä toi vilja vai? Jos me ei toista peräkärryä täällä. No jossain oli toinen peräkärry, vai saako tää vielä mahtumaan? Okei, sä saat valita siitä, täällä on toinen peräkärry. Ahaa. Vai semmosta? Täällä olis siis paalaa jossain. Toi lähtee tosta alas vaiko? Mihinkä se menee? Ei, itse jatkuu tonne. Ja älytöntä. No, mä otan tästä reunasta aloituksen. Otan tästä reunasta aloituksen, niin tota päästään tästä vähän paalailen tässä, panen vähän kauemmaksi. Aika iso raktori, niin tää varmaan jaksaa. Lähetään vähän vetämään päällimmäiset, kerätään, tää olisi ollut tällä. Niin. No, näyttäis vaikka tohon suuntaan. Sitä jotain rippeit jää, niin ne saa jäädä. Joo, mä vähän matkaa vedän. Tässä täytyis näitä... Ei se olekaan noita laikkuja, ne on tämmösiä jonoja. Ja hyvin hätää sujuu sentään. Me laitetaan puimuri tosta ihan kohta käyntiin. Tästä ja aletaan puimurilla ajamaan. Puimureilla ajamaan tota. Sitten sen jälkeen, kun puimuri ajaa tuolla, niin me voitais ottaa tällä, ajella tän kanssa sen jälkeen näitä pois.
No niin, siinähän se melkein on, että annetaan se olla siinä ja otetaan toi, tääkään onnistunut, tääkin on täynnä tätä. Tähän pitäis tulla puhua traktoripa peräkärry hakemaan. Tää on viljaa, tää on ihan täynnä viljaa. Mikähän tää vies myyntiin? Tää pitäis nyt viedä johonkin kaupaksi. Tää on muuten aika tyhjä tällä hetkellä, mistä mä pääsen tonne. Otetaan, pannaan tää hommi täältä. Missä täällä on? Missä me oltiin? Tuolla. Laitetaan tää hommi, toivottavasti tää menee ilmansuunnat sillä, että tää ei lähde mihin sattuu menemään vaan. Tää menee tästä. No niin, kokeillaan siitä kohden, mikä päin se siitä lähtee vaan. Ei se mihin huvittaa, ei perku, että tää käy. Eiks nää osaa suuntaa lähtee? Mä tykkään, tää menee ihan mihin sattuu tääkin. Mennään vaikka tohon suuntaan. Missä mun toinen puimuri on? Ai niin, se on täynnä. Mulla oli se toinen, tää kärry on tyhjä. Missä se punainen, mistä mä löydän sen toisen puimun? Niin se varmaan tää lokkaa, se on varmaan tos välikäs. No, katsellaan, mistä löytyy yksikö sit täältä päin jostain. Sitten mä en näe. Jossain se puimuri täytyy olla, se jossain on täällä. Tuolla on joku puimuri, se on varmaan se. Se on varmaan se puimuri sitten siellä. Tyhjennetäänpä se tähän kärryyn, niin saadaan No ajoit sitten, kattokaa, ihan ajoin kuule pikkusen ohi. Ei, pikkusen meni ohi, juu. Ei yhtään kattonut. Pitää mennä tonnemmaksi. No niin, sehän mahtuu siihen laskeutua. Mä voin vaikka lähteä tästä ja tätä taas. Puimuri menee sinne, mihin menee. Mä viittaan ajaa varmaan tota ollenkaan tonne päiten, koska se menee noin. Paalit menee tonne ajouran päälle. Ajetaan tänne. Mulla ei ole edes kärryä, millä mä ajaisin tota nyt noita. Ai niin, eihän mä voi ajaa tätä. No, kai mä nyt vähän aikaa voin näitä paalaa. Paalailla tässä näin, niin saatais nää paalit tänne tehtyä, niin voidaan viedä näitä paaleja sitten sen lehmät arhalle. Sulla on kalliit pellot tää kyllä. Joo. En yhtään tiedä, miten nää kylvetään. Mä haluaisin ostaa semmosen 100 000 euron arvoisen kylvökoneen. Myydän noin pois, jos rahaa löytyisi, niin osta semmonen. Tää traktori varmaan saisi vetää semmoista kylvökone, semmoista, mikä lannottaisi samaa. Niin, että se mitään ruiskuttaa erikseen. Se olisi kyllä kätevä. Sillä pääsisi paljon helpommin. Okei, toi lähtee tonne päin, en tiedä mihin se sieltä lähtee. Toi ei varmaan osaa kääntyäkään edes toi puimukko. Piuu, mikä he ilmajouset tässä on. Varmaan tässä paalainen. Joo, kyllähän näitä, tää on hyvä tää paalain. Tästä tulee niinku auto, ei tarvitse niinku nostaa ollenkaan. Tää automaattisesti työntää näitä ulos. Toisin kuin pyöräpaalain, kun sit saa aina olla pysäyttämässä.
Tai vähän viljaa jäänyt tohon, mutta ei se haittaa mua. No niin. Mä laitan tän nyt tähän ja... Tää voitais vaikka ottaa toi torvi tuolta, vedetään tää ympäri tästä. Hetkinen sana, putkinen, mennäis me tota toisin päin täältä. Mehän voitais lähteä vaikka... Vähän niinku vaikka poikittain näitä ajamaan, koska... Pitkittäin tää menee mihin sattuu. Otan tosta ton pois. Miten se lähtee myymään tota viljaa tuon toiseen käyvyyn, että mä saan rahaa. Jos mä laitan tosta kohdin menemään sen, niin se menee sitten kääntyy varmaan aika hyvin itsestään tuolla. Pannaan tosta kohdin menemään, niin se menee itsestään edes takaisin siihen. Joo, tää on mennyt tänne. Voisin tätäkin niinku laittaa, tässä menee ihan tästä näin edes takaisin tätä kärkeä. Niin se olisi ollut toi kärki varmaan, no ei se mitään haittaa, mä voin mennä tästä kärjessä. Annaan tästä kohdin, niin se ei ole niin pitkä se väli. Tehdään sitten viimeistellään kaikki loput, mitä tää jää ne. Semmoset palaset, pannaan tästä kohdin, se menee edes takaisin tässä, niin mun ei tarvitse sitä niinku itse. Tossa se kääntää itteä taas lähtee ja siihen jää pikkusen niin epätasaisuutta. Mutta nyt on kyllä vinoa lähti. Kokeillaan suurelle, että on ihan vinossa. Toi pitäisi olla suora tää. Tää pitäisi olla niinku samassa suunnassa. Tälle olisiko tässä suunnassa se. Pannaan tosta uudelleen, niin saadaan niinku tän kanssa suora. Nyt se on vähän suorempi. Niin. Niin se toinen puoli sitten tänne suoraan kääntyessä. No siinä se saa mennä. Mä tuot paalaamalla. Tää menee tossa edes takaisin. Mitä se sinne ajaa silppuaksi sen? No joo, pannaan se tohon ja... Mitä se nyt tekee? Nytkö se jättää sen? Ei vieläkään. Mitä ihmettä se tekee? Nytkö se jättää sit? Okei. Nyt se tekee olkeen mulle tänne. Vähän ihmettä, mitä se tota sen silppusi tonne maahan kaikki. Kaikki on ihan silppuna siellä. No, se voi siinä ajella edes takaisin. Tohon mitä? Mikä? No, kai se siitäkin osaa kääntää. No joo, niin. No, sä ajattelet, että mä otan noin loput sitten myöhemmin, niin... Tää menee edes takaisin kanssa tässä. Mä ajan vähän kauemmaksi tän täältä, kun... Ei se törmä siihen kääntyessään tähän koneeseen. Jaha, tää menee tässä edes takaisin. Mä näen tommoset, mitä näkyy tommosia, josta jää tota, niin mä käyn katsomassa ajamassa ne myöhemmin. Mutta lähtee tällä löytää nyt tälle vehnälle tota ostopaikka. Tuolta noin katsotaan ostopaikka, tuolta. Täällä on ollut yksi paikka, mihin se voi myydä. Bauvaa. Ei oo muita. Bauvaa. Missähän tommonen bauva on? Bauva. Jaha, kuinka kaukana se bauva on? Ai se onko se tuolla? Se on tuolla 41 pellon vieressä, onko bauva? Siinä menee tie tuo kautta ja tosta. No, otetaan tähän tämmönen pikkukartta. Mistä me päästään tuonne tielle? Tämä on aivan pieni, ei mennä jaksaa traktori vetää. Traktori on vähän pieni tehoinen, täällä on kutsuttu maantie. En tiedä kyllä mistä sinne maantielle sitten päästään, mutta... Nousee, tuolla on liittymä, mennään sinne. Eihän mennä jaksaa traktori vetää, on vähän on...
painava tää meidän kärry, mut eikö tää täs vähän pikkuraa, pikkusen Y-Hollandi vai? Yritetään vetää tää tänne. Iso kärrymme. Lähdetään käymään viemässä tää sinne Baivaa. Päivä. Mikä vie? Joku sinne päivä. Päiviä. No, joo. Minä sinne. No sitten katsotaan tosta noin, niin mistä me mennään sinne. Me laitetaan täältä. Kyllä me varmaan täytyy ajaa tonne ihan tonne violettialueelle asti, koska se ei täältä kannata lähteä. Tonne lähtee joku paikallistie tästä kohdalla, mutta mä en tiedä, jos ei se menee väärään suuntaan. Niin täältä tulee auto vastaan. Katsotaanpa, miten tässä saadaan. Mania. Tässä on 31 tonnia tässä kärryssä. On se ihan kelpo määrä. Matka on jo vähän hidas tää mun traktori. On 43 kilsaa vaan tunnissa. Pikkusen saisi olla nopeampi tää traktori, mutta eihän tässä ole rahaa ostella. Tästä on ehkä 30 tonnia tässä. Ja siinä on järvi. Mä menisin minkälaista viljaa siinä on, että ajaisi katsomaan. En taida ajaa. Tuolla asti on risteys. Jännä tunne. Täällä ei kyllä paljon mitään muista tästä. Siellä menee kova liikenne. Hiikkaan nyt tää etelä. Tonne stoppi. Ei me jakseta stoppaa. Lähetään tähän suuntaan. Painava mennä. Kärry jaksaa vetää traktori tätä. Takaisin tulee kyllä, mutta joku yksi kauppa, niin täytyy kaikki tuoda tänne. 31 tonnia. Se on tän tien varressa se viljan myynti. Ei täällä ole mitään, no, on täällä muitakin myymälöitä, mutta niihin ei voi myydä viljaa. Ainoa mikä voi myydä viljaa. Siinäkin on kuin vesistö, kauheat kautta menee vesi. Kyllä on pitkä matka. Semmosta se on. Ja tää on muuten, onko tää niin hidas tää traktori. Älkää tulko vastaan. Nyt ei päästä mäkeä ylös. Menee. Sais mennä 50 tää traktori. Missä se kauppakin on, mistä supermarketimme. Missä sitä saa? Onko se toi zoppi, toi punainen? Nyt ei ole palve kaukana. Mistä mä se löydän sinne palvaa? Jossain tossa on joku paino. Onko toi joku nopeustaulu tossa? Oot tommonen vihreä. Mikä mä ajan tän Vivian? Onko se vielä eteenpäin? Se tuolla. Vivo. Tuolla on joku vilja siilo, se on varmaan siellä. Jos on tosta käännetään tosta varmaan tästä. Mä epäilen, että tänne mennään. Täällähän on joku vilja siilo, se on vaan näin hieno paikka. Se on tossa varmaan se myyntipaikka, mä epäilen. Tää muitakaan ole. Tähän näin. Paljonko sitä sitten saa liksaa? No ei tässä kyllä paljon. On toi, no vehnää ei osta muut, mutta tuolla Powerreissa ja Deuka Futtermittelis, niin siellä ostettais ohraa. Kun meillä on vehnää, tuolla on muuten myhde, se on huonompi hinta. Sitten täällä on näitä muita kauppoja. Vaikka minkälaisia. Täällä on tomaattiakin myynnissä. Ottakaa tomaatteja ja tommosia, mitä. Tomaattejakin voi viljellä! Häh? Mistä niitä saa? Missä on tomaattipaikka? En ymmärrä. Täällä on ihme paikka. Tomaattia. Sokeriruokoa täällä ei voi viljellä, ei kukaan osta. No joo, katsotaan tosta
soijasta saisi kyllä 2 euroa. Me varmaan soijaa aletaan. Kattokaa mikä hinta. Rypsillä ihan sikakovat hinnat. No joo, pannaan tää paivaa tää myyntiin tähän. Ja mikäs tää iillähän tää menee, niin pannaas tänne. Noin tulee rahaa, roskaa. Saadaan vähän mania tähän tiuksille. No niin, siinähän se olisi. Tämä menee varmaan paljon nopeammin. Me lähdetään sinne takaisin sinne. Pääseekö täältä ympäri? Me päästään takaisin tätä kautta. Pääseehän täältä takaisin. Sitten meillä on vähän laharas paikka. Niin, mistäs päin me tultiin sitten? Tuo päin. No niin, lähdetään katselemaan. Meidän täytyisi kyllä saada tähän niinku tehokkaampi raktori, kun tää ei oikein nyt tää New Hollandin jaksa vetää. Ajellaan nyt sinne eteenpäin, sinne Violetille asti. Sieltä me mennään sitten viljapellolle. Meillä on muitakin peltoja puitava, mutta ne on vielä raakaa viljaa. Me ollaan siis tunti 20 minuutin pitkä video tässä nyt ja kolmas osa ja siellä on jotain aurinkopaneeli. Hieno näköinen mappihan tämä on ja siksi mä tän otinkin, kun tää on aika mielenkiintoinen mappi. Vähän vaihtelua tossa, että tällä pelataan nyt tämä vuosi. Ja osa viime vuodesta. Tästä ei voi oikein oikaista, kun siellä on vesistö tuo keskellä. Tätä auto ei pääse ohi, kun toi auto tulee vastaan. Menee sentään nopeammin tästä, kun tää auto menee. Tästäkö me mennään? Nyt pitää kattoo isoa kartalla. Joo, meillä on viljapellot, 55 pelloa, kyllä, tänne me lähdetään. Meillä on täällä tää meidän puinnit nyt täällä päin. Onneksi näistä voi olla näiden merkkien yli. Eikä ne me hajo. Ne on ne semmosia jousimerkkejä. Tästä ajetaan tonne ja löydät puimurin näyttäisi olevan. Mä ajattelin, mikä viiva siellä on. Se onkin tämän maatien. Saatiin kärry tyhjäksi, niin saadaan lisää viljaa mahtumaan. 53 tonnia ja nyt näillä rahoilla ei kyllä 53 tonnia tarvita pystyä ostamaan. Mä haluaisin ostaa tähän peliin. Tää mappi on sen verran iso. On tää kyllä aika iso, kun tässä on 2000 ja tää on varmaan 4-kertainen mappi. Koska nyt on jo 2000 ja mä oon keskellä vasta mappia. Tää on 404 kertaa normimappia isompi, niin täällä, hetkinen, joo, mennään eteenpäin. Tää tarvis kuorma-auton. Tää menee niin kauan aikaa. Sellainen 80 kulkeva kuorma-auto olisi kova sana täällä. Kuljettaa näitä viljoja. Sää muuten on se tieristeen liittymä. Se on vielä tuossa edempänä. Tää ei ole mun peltoa tässä kohdalla. Tää 5-4. Ei mä nyt raktori mennä ryytyä. Mäkee. Missä on liittymä? Tuolla on kääntö. No niin. Ei, mitäs tää näyttää? Tää on hommat edennyt. Missä se vilkkuu? Täällä. Tuolla vilkkuu. Vilkkuuks toiko se vilkkuukin? Toinenkaan vilkku mitään. Ja toikaan vilkku. Ehkä ne ei vilkkunutkaan, ne antaa vaan väärän kuvan tästä. Mun mielestä tuolla on toi kärry. Mennään takaisin päiten, koska tuollahan näkyy olevan peräkärry takana. Mennään tänne.
Sitten voidaan alkaa paalailemaan. Millähän noita noita ajais noita paaleja? No joo, mä vien tän tänne. Kohta se on täynnä. Tännehän voi jäädä tonne viljapeltoon, koska tää ei sotke mulle, se on sotkelma. Tää on melkein täynnä ja tääkin on näin täynnä. Missä se on se puimuri, mikä ajaa tonne? Se toi puimuri. Ja meidän jaksaa vetää. Miten pieni traktori tässä oikein on? Mikä tää New Hollandin promi on? Romu onko? 160 heppaa, mutta silti meinaa ryytyä tähän vaunuun kanssa. 160 heppaa pitäisi olla. Varmaan 200 heppaa. 250 heppaa. Siinä massikas olisi tässä, mutta minä okei, tässä nyt. Mikäs massikka? Tää on aika järeän näköinen. Tässä ei ole. Joo, tää on 7722. Joo, mutta me tarvitaan tätä tähän paalihommaan. Tän paalien tekemiseen. Onko se nyt? Joo, paljon ajaa tätä sitten, niin. Meillä on nyt saatiin viljaa ja saatiin 53 tonnia siitä kuormasta. Traktoria, ei oikein, en tiedä. Ei se oikein isompaa, kuorma-auto jaksaisi vetää, mutta kun nyt on 53 tonnia, paljon kuorma-autoja osteta. Manikin maksaa 100 tonnia. 200. Katsotaan, mitä kuorma-autot maksaa. Täällä olisi vaihtoehtoja. Mani 165 tonnia. Ei mulla varmaan ollut tää semmoista mallia, mitä mä haluaisin. Täältä puuttuu se. No voi helkutti. Mulla olisi tää semmoista mallia. Mitäs nyt tehdään? No. Se mulla auta muu ku. No joo, mä otan ton pois joku tosta. Antaa nyt kääntyä sinne ensiksi tässä. Ei joo, tänne sammutetaan tämä. Mä laitan tästä noin, niin. Joo, mä laitan tästä noin, niin tän. Toho. Tästä näin, niin savetaan tää peli näin ja. Noin, ja pannaan kuitsista tää pois vähäksi aikaa ja. Siis me ei lopeteta, me palataan kohta takaisin. Mun täytyy laittaa lisää koneita tänne. Tai mä tiedän, onko mulla tässä semmosia koneita, mitä. Mä tarvii lisää kuorma-autoja tähän valikoimaan. Tää ei riitä, kun mun puuttuu tästä. No niin, mennään takaisin tänne. Etsitään se Lois Hilli uudelleen täältä. Ja tuosta ja tuosta painetaan. Ja katsotaan, löytyykö täältä lisää valikoimasta täältä. Vartutaan vähän aikaa, mä otin sen kyllä mun mielestäni tänne. Nyt se piti tulla siihen. Katsotaan, löytyykö täältä semmoista kuormalta. Tuossa on jotain. Otetaan se. Tää ei riittänyt noi kuorma-autot. Mä haluaisin nyt kuorma-autoja nyt tänne. Tuossa on kuin peräkärry, mutta en mä tiedä. Mä voin ottaa sen, se on kuin raktorikärry. Tällaisin kuorma-auto, onks täällä muuten valikossa? Tuossa on noita vetäviä kuorma-autoja. En mä tiedä, kun mä oon yksi itse, kun mä oon latannut, niin mä oon tuolla eri koneet mun yksityispelissä, niin kuin tässä. Noin mä laitoin jo.
tuolle Kentwortin mä maitoin. Niin innokkaasti äsken menin tästä. Onko täällä? Mulla on mun mielestä mulla enemmän itse. Löytyykö tää varma-autoja? Ei vielä löytynyt. Noita peräkärryjähän täällä olisi tietysti noita. No voimme laittaa noita kiitos tunnota. Ei oo kuorma-autoja näkynyt. Löytää kuorma-autoja. Pannaan tämmönen äespä nyt tuosta. Ei me kyllä tarvita, kun me suora kylvökoneen kylvetään. Kummallista. Miks täällä on muka? Tuossa on tommonen kompassi. No, mulla on kompassi siellä. Onko toi joku kuorma-autopaketti? Kummallisesti vai jo? Noita varmaan tästä tarvii kyllä noin pieniä koneita, mutta se on tommonen jondeere laittaisi. Niin joskin, niin näin pieniä kärryitä on mitään tehdä. Missähän niitä kuorma-autoja omis? Kumma juttu on. Tästä tämmönen kuhlin. Johan on kummaa, kun ei löydy kuorma-autoja. Tästä tämmönen pakettiauto tännekin oma. Tuossa on kaksi kuorma-autonuppia. No se on edes hyvä. Tuossa on lisää kuorma-autoja. Tuossakin on sarja. No hyvä, tässähän näitä on. Saadaan lisää valikoimaa tänne. Nyt löytyy Manilta tommonen sarja kuorma-autoja. Se on hyvä. Vähän huolestui jo, että eihän tässä ole. Pannaan massikat tossa muuten. Jäi vähän äsken tuota pois noita. Tuota laitetaan. Onko tää lisää kuorma-autoja? Joo, nyt ikään raktoivat. Onko vielä lisää kuorma-autoja? Tuossa on kuin vanha kuorma-auto, mutta... Joo. Olihan se sentään jotain kuorma-autoa saatiin lisää tuohon, ettei ihan oltas sitten ihan noo. Tuossa on jotain vanhoja tuossa kuorma-autoa, kun nyt tekeekö niin pitää sitä. Oho. Se lähti johonkuun kävelemään, en tiedä. Ja tuo. Onko siellä vielä lisää? Onko vielä lisää kuorma-autoja? Joo, pannaan siihen vaikka jotain internaatia, jos tarvitaan jossain. Täällä vielä kuorma-autoja. Se varmaan läski liikkuu tänne päin. No siellä on jotta. Tossahan on lisää.
Miks siin vesää? Ei oo. Tossakin onko tommonen koukkuauto. Kohta pääsee katsomaan, mitä varmuuteen me saatiin. Nythän siinä on jotain. Pannaanpa ne siitä mukaan, niin saadaan ne sitten. No sitten taas seuraava osa, jotta tässä ei kyllä kauheasti aikaa enää, 24 minuuttia, mutta tämä on vähän lisää nyt kuormalta vielä lisää tälle peliin. Tämä on niin iso mappi, tämä on 4 kertaa normimappia isompi, ja tämä on varmaan laidasta laitaa tämä mappi. Ei jos niinku Suomi-mappi olisi 4 kertaa, niin siellä on keskiosa tehty, ja se ei ole niinku tämä. Tämä on ihan laidasta raitaa käytetty koko mappia, 4 kertaa normimappia isompia. Täällä on muuten kauraa ja sitten täällä on myöskin ryitä. Ryitä ja... mitäs se on se ryi? Ootte on kauraa, mutta sitten ryö. No, oli niin mitä oli, mutta... Vihnää, ohraa, kauraa ja... Mitä se ryö? Hirssiä. No joo, savetaan tää peli sitten tosta, ettei tuu. Meillä on tuo kova maissin puinti. Nyt meillä on toi pelto työn alla. Se on toi 5-8. Niin me periaatteessa näillä. Miten se menee? Toi menee siniseksi. Joo, meillä on toi pelto tossa. Tossa olisi kylvettäviä noin siniset. Mutta joo, eiköhän me pannaan vielä savetaa siihen, ettei vaan nyt jää. No niin, missähän me ollaan sitten? Täällä näin ja... Nyt me pitäisi olla sitten niitä... Tässä täytyy nyt ensimmäiset panna nämä puimurit tästä. Noin toi vilkku, Ville. Puimuri tosta ja toi laitetaan käynnit tosta. Niin. Missäs tää? Mikäs puus täällä oli sitten? Onks tässäkö se oli se työmaa? Tossa on. Laitaas tämä tuonne, niin saadaan tätä. Niin. Sitten voidaan katsella, mitä ne puimurit, kuorma-autot maksaa. Kun mä haluaisin vaihtaa tän kuorma-autoon, kun nää raktarit on niin hitaita ajaa tuon maantilaan. No ei kyllä rahat riitä kuormuriihin, kun ne on aika kalliit. Joo, me voitais katsella tässä vaikka näitä tuo puimuripui tuolla, niin mä voin katsella tässä näitä. Nyt niitä saatiin tänne vähän lisävalu. Meillä on tässä money, 165 tonnia oli toi money. Kun mä haluaisin ostaa niinku semmosia autoja. Tässä on toi, että 279 000, tähän mahtuu 39 900. Tuohon mahtuu vain 15 000 litraa, mutta se maksaakin 120 000 vähemmän. Tuossa on aika kova homma. Tää olisi aika hyvä kokoinen tuossa, tuon niin kuin koon puolesta. 39, tässä on sitten tuommoinen peräkärrys, 13 000, 12 000. On kauhean pieniä noi kärryt kyllä, ettei. Eipä noihin paljon mitään ajele. 4000 kärryjä, niin täällä on lisää vielä. Peräkärryllisiä. Tossa on 9 tonnia, tohon mahtuu, sekin on vaan 14 tonnia. Tossa olisi 22 000, toi olisi toiseksi isoin kärry. Kulkee 80 ja hinta 178 000 tuo autolla. Tämä nyt koukkuvaunullisekin voisi olla. Mikäs isoja ne koukkuvaunut sitten on? Onkohan niitä täällä? Onko tässä koukkuvaunuja? En tiedä, laitaanko mä tänne koukkuvaunuja lisää. Tuossa on ainakin yksi koukkuvaunu, nää kai koukkuvaunuja. Siihen mahtuu 18 000 litraa. Tohon mahtuisi 48 000 litraa, se on aika iso koukkuvaunu. 45 000 litraa. Kuorma-autoon voisi laittaa tommosen koukkuvaunun. 42 tonnia, tommosen viljana joo. 42 000 mahtuisi tommoseen. Se voisi olla tuo koukkuvaunu kyllä semmonen. Siihen hankkia 42 tonnia noille koukkuvaunu. Se olisi tuommoinen vihreä. Toi on vähän pieni.
tuommoinen 45 tonnia olisi tuossa grindille. 42 000 euroa maksassa. Ja sitten ostaisi semmoisen kuorma-auton, missä olisi koukkuvaunullisen kuorma-auton. Se olisi varmaan ihan mahdollista sitten semmonen, että tuossa olisi manilla, tai kallis on manin koukkuvaunulle. Täällä olisi vähän halvempi, tuossa on vain 105 tonnia, toi, 102 tonnia toi Tatra. Joo, 75 000. Niin, niin semmosella vetää sitten siihen päälle, niin sehän olisi aika kätevä kans voisi olla. Joo, siinä olisi semmoiset mahdollisuuksia, mutta auto on aika kallis. Sitä täytyy harkita sitten, mutta nyt voitais jatkaa tätä hommaa tässä sitten. Joo, eiköhän jatketa tätä paalien ajamista tässä. Onneksi ei tarvitse karhottaa. Traktori kyllä jaksaa pitää nää mäet myös. Tällä traktori jaksaa. Laitetaanpa paaleja tästä sitten. Voitais ajaa vaikka tästäkin kuvasta. Se näyttää siellä takana, kun se kone vetää. Siinä menee pino lähtee menee, jos ei pysty tuolta kattelemaan. Joo. Näkee, mikä rivit on vielä tekemättä ollut. Tässä kova homma on paalaa. Paalia voi ajella silloin, kun ei puimuri käy tuolla pellolla. Niin puimuri pui siellä, niin meillä on aikaa tässä ajaa paaleja sillä välillä. Niin. Sitten se pui taas puimuri, niin sitten taas ajaa. Tai sitten kun kylvääkin peltoja, niin sitten voi ajaa paaleja sitten toiseen pelloon. Mä tosin en usko, että me muita pelloille laitetaan niin me maissipelloille edes voidaan, että muille pelloille laiteta tätä paalien ajoa. Ollaan nyt aika paljon tulee tätä paalia. Muut vehnäpelot, noi ohrapellot me varmaan silputaan, koska sitten paaleja tulee ihan älytön määrä, että emme jaksa. Mitä nyt? Nää pitäis kotiakin viedä. Joo. Niin, ja tässä mulla on aika loppuu. Tässä mulla on 16 minuuttia vielä aikaa. Kun tuo sen tunti 20 kuvataan, niin saadaan nää on iso pelto, että menee aika paljon aikaa ja viitin nyt rahoja tuhlaa 50 tonnia rahaa, niin se on hyvä. Ei se okei, se Kenfordihan nyt olisi tietysti yksi mahdollisuus, mutta tai sitten ostaa siihen vaan semmosen kääntyvä, ettei ostaa semmos kiinteet vaan semmosen normi peräkäyrä. Joo. Paljonkohan se olisi se, että jos sen kärry vaihtaisi, niin tuommoiseen Kenboardiin, kun no, se on tietysti vaihtaakin sen. No joo, katsotaan mitäs me tehdään. Tää on taas täynnä. Mennäänpäs tällä sitten. Tää on vaan viljaa, nyt ne viljaa näissä kärryissä on, että se on vähän hankala, kun ei voi myydä. Voi näitä vaikka maahan pippaa, mutta mä näen tän viljapellon, mä jaksa alkaa vetslaamaan. Paljonko se Kenboardi maksaisi?
No justiin rahat riittäis tohon. Pieni on moottori, mutta just tämmösenä... Tämmösenä onhan se nopea ajalla. 300 heppaa onhan se aika iso silti. Otetaan tommonen. Me saadaan vaihtaa siihen muuten... Värikii varmaan. No ei paljon maksais lisää. Saaks tähän eri moottoreita? Oi, siihen saa... Sit voi sitten vaikka isontaa myöhemmin. No sit saa vielä tupla isomman moottorin siihen. No sittenhän se on. Tuonne oranssin värin appelsiini auto tehdään tästä nyt. Ei ollut paljon hintaa. 6 tonnia. Minkälaisen kärryn mä saan siihen sitten? Minkälaista varmaan? No niin, katsotaan. Mitäs me voitais sitten niinku myydä sitten? Mitä tavaraa me voitais myydä pois? Täältä niin kun meillä on se auto, niin jotain myydä pois, mitä et peräkärry ei voi nyt, kun no näkee voitais myydä varmaan pois. Ei nyt sillä, kun me suora kyllä kyntöaurat voitais myydä pois, me ei noita kyntöauroa tehdä nyt mitään. Eikä varmaan totakaan nyt tarvittais. Voitais voit ostaa parempi kyllä. Parempikin kyllä. Tonkin varmaan pois tosta näitä tarvittu kylvökonetta. Paalaan jätetään ja Kenbordi ostetaan siihen. Mä voin käydä siellä kaupan pihassa sitten vaikka tuunaamassa sen paremmaksi vielä isomman moottorin siihen. Ja sitten me täytyisi kylvökone ostaa ennen kuin mä menen tonne. Tarvitaan tommonen kunnon kylvökone. Hankitaan tommonen kylvökone, tommonen 96 tonnia, tämmöseen me kylvetään. Meillä ei oikein pienemmät nykyään kelpaa, niin sitten meillä jää 84 tonnia siihen peräkärryyn, niin katsotaan sieltä semmonen tämmönen vedettävä kärry tuohon perään. Tuossa olisi 60 tonninen kärry, se maksaa 47 000 litran kärry. Tuossa olisi 59 000 litraa, niin mutta me toisaalta me melkein tyydytään tohon kärryyn, niin voidaan päivittää siihen sitten. Otetaan tämmönen kärry nyt siihen kuormalta. Voidaan sitten ostaa siihen se, jos meidän rahat riittää, niin ostetaan siihen se. Ja me kohta joudutaan ajaa, kun meillä on nää autot, tää traktori tiellä tää. Tää peräkärryt vaihtaa pois. Tästä näkin voi myydä tän peräkärryt pois sitten. Ja vaikka sieltä vielä... No niin, lähdetään me sitten hakemaan ne tavarat tää kaupan pihat. Tässä on meidän... Missä tää kaupan piha? Nyt meidän täytyisi muuten... kustomoida vähän tätä meidän kuorma-autoa. Tämä meidän kustomointipaikka. Käydään vähän kustomoimassa. Kuorma-auto on vähän isompi moottori, jos me vielä rahat riittäisi, niin saataisiin tänne semmoinen moottori. No niin, saako tämän kustomoitua tähän? Tässä on nyt 300 heppan moottori vaan, niin annaan tuonne isompi moottori. No ei paljon maksanut lisää. Tehdäänpä tämmöinen parannus tähän, niin saatiin 600 heppainen moottori tähän autoon. Ei uskoiskaan, että koko ei varsinaisesti kasvanut. Voi olla, että se piteni. 600 hepa moottori siinä autossa. Vähän on tämmönen halvan luokan auto, mutta en ole tämmöisellä ajanut ennen tämmöisellä tämmöisellä. Onkohan tätä Kenbordia? Noin se meni siihen perään. No niin, mites tää näyttää sisältä tää auto sitten? Meidän tulevatkin. Vähän on pelkistetty näköinen halpa. On se joku makuupaikkakin tässä on. Semmosta se on. Missäs me ollaan? Jaha, missäs me sitten niinku ollaan kartalla? Ollaan tuolla vaaleanpunaisessa paikassa. No selvä homma. Tonne päin lähetään. Okei.
No niin, mennään tänne päin. Sitten täällä jossain meillä... Mitä? Mitä sinun... Mitä? Oliko se joku ylinopeusajo? Oliko se joku nopeus, en mä tiedä sitä. Mikähän se oli? Niin, tänne mennään. Joo, katsotaan, missä, mitäs punaista siellä on. Ajaa tuoppi tää, me tultiin tää päin, ja nyt käännytään tuolla seurausristeyksessä oikeelle. Tossa noin käännytään oikeelle. No niin, täällä on kauppa siis. No niin, nyt meillä on tämmönen kuorma-auto, joka pitäis, me siirretään viljan puinit tähän kuorma-autoihin. Kaikki vilja, koska tää kulkee 8-3, niin tää valitettavasti meillä on vaan ne viljat nyt siellä edelleen siellä peräkärryssä, niin niin, tässä meidän... No niin, kaikki saa sitten viljakko laittaa tähän samaa kuorma-autoa. Me käytetään nämä kahta kuorma-autoa. Tähän mahtuu kaikki. Me pystytään paljon nopeammin viemään nämä viljat pois, kun meillä on tämmöinen yksi tiukan näköinen. Aika tiukan näköinen on. Joo. Mitäs me noille toisille? Me tais traktorit vaihtaa sitten vielä. Viljat viedä niistä traktoreista. Näissä on kuitenkin 10 000. Ei viitsis millään toisaalta. Jos ne täytyisikö ne täyteen kerää ensin viljat. Jos me otetaan vasta sitten. Kannattaako me nyt ihan vielä oikeesti niinku näihin ajaa tähän viljaa, että kannattaako me laittaa jätä vaikka tänne odottelemaan, laitetaan ne noi kärryt ensin tästä täyteen. Vaikka tää siinä odottelemas, niin sitten noi peräkärryt mitä on, me sitten vien ne pois ja sitten mennään myymään ne, ja voi olla, että ei tässä osas mennä, mutta pääasia, että meillä on nyt tämmönen joku Kenfordi, vähän on halpa tuote, mutta me vaihdetaan parempaa varma-autoa sitten jossain vaiheessa, mutta tää kuitenkin 8-3 kulkee, ja kun traktorit kulkee 4-3, ja ah, tää olis täynnä. Mitäs toi oikeastaan se keltainen. Keltainen puimuri, se on tuolla asti jo se puimuri. Tankataan, laitetaan nää viljaa täyteen nää puimurit, niin... Tai nää peräkärryt, kun viedään, sitten mä myyn nää peräkärryt pois. Mä siis myyn viljat pois ja sitten myyn peräkärryt sen jälkeen. Sitten mä tuun pelkää tyhjää traktoriista, tai voihan mä tuoda kaupan pihasta tai viedä vaikka kotiin tai jotain. Niin, mutta siellä on se suorakylvökone, niin sehän on siihen, että laittaa traktoriin se suorakylvökone, mikä siellä on, ja vaikka toinen ostaa tilalle vielä. Molempi ostaa omat suorakylmäkoneet, niin se voisi olla aika kova sana. Kaksi tarvis olla, on niin iso pellot. Ja... Ai niin, mutta mun täytyy ostaa se paalien ajokone. Kyllä nämä paalit saa viehätyä pois tää pelloa, koska siinä on aika kova rulianssi, kun paalia aletaan ajamaan. Ja maissia pitää ostaa maissipöytä, kasee. Kun maissi valmistuu, niin pitää maissia pystyä puimaan. Joo, katsotaan nyt, mitä tässä tulee. Mutta se on aina seuraavan homman aika. 4 minuuttia vielä on tässä aika, nyt se lähti. Tähän mahtuu vielä vähän sen, niin
Sitten loput sitten, kun nää ei mahdu enempää, jos ei mahdu, niin on tää aika iso pelto vielä kuitenkin, että jäädään tästä, niin tuolla on 600 hevosvoima moottori tuossa meidän tuossa 600 hevosvoima moottori tuolla, niin se on aika paljon moottori. Nyt mä pidän tällä nyt sitten tätä vähän aikaa tässä. Niin paalaamiseen sitten, tää on ainoa pelto, minkä mä paalaan okei, koska ei. Sitten kun mä vien näitä lehmätarhalle ja täällä lammastarhalle ja niin. Näitä on ne väliä tässä osaa tulee, niin offikameraahan mä en tästä pelaa, mutta joo, tunnin video tehdään, 3 minuuttia, se on vielä aikaa ja sitten sen jälkeen meillä on vielä 9 minuuttia aikaa saada tää video päätökseen, ettei te mene yli pitkäksi. Sellainen reserviaika. Joo. Tästä näin. Noin, sieltä se tulee. Joo, oh, tästä näin ja tästä näin saadaan näitä olkia tästä paalailtua. Hyvä, kun ei ne kaikki viljapellot valmistu samaan aikaan, niin mä uskon, että täällä kaikkia peltoja tulee koskaan ostamaan, koska ne maksaa 300 tonnia kappale joku heinäpelto. Niin. Mutta tehdään nyt näitä, mitä meillä on. Tässä on aika paljon hommaa. Paitsi sitten, jos saadaan tosi kovat koneet. Mutta ei nyt se olekin hommaa, niin olekin hommaa, niin tota noin, niin tässä on jo puuhaa. Lehmiä voitais hommata tänne kans, niin possuja ja lampaita ja muuta saakkaa, kanoja. Joo, mikäs toi menee toi viiva? Tämä menee lähtee tonne. No vaikka tosta kohdi lähtee tonne. Ai se loppu siihen. Mitäs tuo reunas on sitten? Onko se sinne jäänyt joku tommonen? Voitais kiertää tuo ulkoreunat vaan nyt. Saadaan pois. Oho, tämähän meni vähän. Mentiin pikkusen ohi. Pikkusen meni ohi, huolimattomasti vinottaan katoin. Niin. Ei noin paljon ei tarvitsisi mennä kyllä alkaa menee ohi. Mennään vähän ylempää, että me nähdään tosta. Tää dronestamme. No niin, siitä mennään. Hän vähän voi jäädä jotain prippeet, mutta ei me kaleta niitä. Rippeitä täältä keräämään pois. On niin marginaalista. Aina sit vähän jää. On jäänyt viljaakin. Minut on noin pieniä vilja. Olen vähetä hakemaan. Pahdamassa siellä muutamaa kortta. Joo. No niin, nythän se menee aika hyvin tässä. Aika paljon tästä on puitu jo tästä pellosta. No niin.
Aika hyvin menty tuolta. Tuon jääni joku pikku pala vai miksi siellä on keltas? No, en tiedä. No joo, tässä on vielä. Mitä siinä on 6 kertaa? No niin, siihen meidän pakko tota. Oho. Oho, se ei mennytkään enää sinne asti. Jätetään se siihen kohtaan ja. Puimuri jätetään siihen ja toinen puimuri sitten. Toinen puimuri jätetään siihen kohtaan, se saa olla siinä ja ton verran olisi vähän vielä peltoa puimatta ja sitten viedään tota puimurit tota seuraavalle pellolle ja se jatketaan ja tuossa vieressä on toi 58 oleva ohrapelto tuossa noin, niin tämä tässä. Se varmaan siitä jatketaan sitten, maissipuut puidaan myöhemmin. Ja tota valmis, oho, väärä suunta. Valmis tota noin, niin tää nyt ensiksi saada toi valmiiksi toi vehnä, tai siis toi soijaa, kun se onkin. Ei se olekaan vihenää. Se on soijapelto. Se voidaan pois siitä. Mitäs ne oli? No, tuolla viljaa. Tossa. No vihreät, ne valmistuu samaan aikaan. Toi 14 on kyllä tumma vihreä, mutta onko se 14? Mitäs se on muuten kasvina? Tai siellä on muuten kanolaa. Se valmistuu ennen näitä. Tää varmaan se kanolapelto puida seuraavaksi sitten tämän jälkeen, koska se valmistuu ennen näitä. Mutta toisaalta sitten on taas kaikki koneet on tuolla. No. Niin. Tuossa tulee, että takaisin tulee sitten, tai viekö yhden puimurin sinne ja toisen jättäis tänne. Niin. Toinen kauan ehkä varmaan puittomasta. En tiedä. No, joka tapauksessa pannaan tästä kohdin, savetaan tää ja poikki, koska meillä on aika loppu, niin noija. Panna vielä varmuuden vuoksi toinen savi, niin ei tota mitään vahinkoa tuja. Me ollaan, niin kuin sanottu, meillä on tässä 5 minuuttia aikaa lopetukseen. Niin hitsi, kun tulee vielä tää kiitä säkkiä. Nyt, ei nyt äkkiä vauhtia, ei vauhtia nyt. Ei vielä mene 4 gigaa yli, niin sitten koko täältä homma on ihan pielessä. Tule nyt, se on hyvä, tulihan se sieltä. Noin saadaan pois tää, niin saadaan tästä lopetus. No niin, meillä on tosta tunti 1.30 maksimi. Varmin se on 17 Loes Hill Contour, kolmas osa ja videonumero 1966. Ja julkaisu aika olisi ensi yönä, tai tänään siis kohta puoliin. Niin mä tein vielä yhden videon tai muuta. Mä sikä 60 kiittänyt seurasta. Näkemiin!